Joulupuuroa. Viikuna taateli. Viikuna tattaripuuro, siis missä tattarit on idätetty. Ja vähän vettä sekaan. Sitten kaneliaa, vaniljaa. Moi. Leikataan omenaa kuutioiksi. Moi. Tervetuloa. Aprikoosia ja apelsiin. Mä innostuin silloin. Joka toinen. Aha, siellä joo. Eli on, oliko se ensimmäinen sieltä ollut Stockmannin? Ei, kun tätä ei se mistään muuttu tuolla. Näin. Ja sitten miten ne siemenet saadaan sieltä pois. Pitää laittaa kunnolla puoliksi. No niin, meillä on tosi, tosi hyvä menetti. Ja täältä saa vielä moneen kertaan siemeniä ja sittenkin kannattaa säästää tää kuori, koska se antaa hyvää makua. Tää nyt vaan täällä puolessa. Vähän joo. Mutta ei varmaan kolme. Ihan tosi hienoa. Kun on tarpeeksi vahva kone sitten kaikki. Eihän tässä ollut mihinkään muuhun näitä. Ei. Joo, hyvä. Ei. Mä käytän kaikkia. Kannattaisiko tätä vettä käydä? Joo. Video. Laitakaa sitä viikunaa liotusvettä. Sitä on. Mä itse asiassa laitan kaikki. Tai tossa. Koska kato, kun mä oon tottunut niihin pitäpuppeihin, niin se on se kaikkein tehokkaampi. Niin, meidän opettaja puuttuu asiaan. Tulee tämmönen, se menee niin hitaasti. Joo. Sitten kun tuossa on toi, niin se ei mene niin hyvä. Joo, ei mene. Joo, ja riitä. Joo. Et siinä voi myöhentää vaikka se on päällä. Joo, se saa viimeistyä. Kyllä, koska silloinhan se on kaikkein tehokkain. Niin. Tietysti jos se kestää niin monta vuotta. Niin. Joo. Miks tää nyt saa ihan tyhjäksi? Ihan hyvä. Voit tehdä, että saisi lähteä jotenkin pois tuolta edestä. Saisi ihan tyhjäksi. Niin. Näistä puuroista kirkkylästä saa silleen helposti semmosia niinku lämpimiä, kun laittaa se lämpimän nesteen. Se niin. Niste on niinku lämmintä, vaikka se ei tarvitse olla siis kuumaa vaan semmoista niinku ei kylmää. Niin, mut siinä on vaan se juttu, että sitten sitähän semmoista lämmintä nestettä ei saisi olla niinku hanasta. Vaan niin. Sitä vesiä ensin keittää sitä vesiä. Niin. Se on tosi kätevä, en tiedä onko se elämäntavan oppien mukaan tuskinpa, mutta niinku. Ainakin silleen se on lämpimiä. Kirkellä.
se siihen. Joo. Nyt on tässä vielä omenaista. Nyt tuli aika omenaista. Onko tässä kaikki puuro? Oh. Ahaa, on kyllä omenaista. Omenapuuro tohtarimalusteella. No ei, riisipuuro efekti tulee aika tästä omenaista. Aa, niin sitten tulee semmoinen kuohkea. Niin. True. Me syödään tattariomenapuuroa, jonka on tarkoitus olla vähän kuin riisipuuroa, siis mausteina kanelia ja vaniljaa ja viinoita. Miksi? Koska joulu tulee. Noni. Nyt joulu tullut eryn ja rehukun.